Tervetuloa Positiossa Lännen NHL-pudotuspelien ennakoiden pariin. Ja meillä on tällä kertaa tässä kaksi, keretään nyt ennakoida, koska kaikki parit ei ole vielä varmistunut. Niin ennakoidaan tässä nämä kaksi paria, mitkä on varmistunut. Ja tervetuloa Miko. Kiitos. Ja mun nimi on siis Antti Wenström, eli tutulla parivalikolla tässä jatketaan. Ja aika kiehtovaa kolikoheittoa heti ensimmäisenä tässä arvioitavana. Ja sitä myötä ei ole kauhean helppo sitten ennakoida niitä, miten yksittäiset pelit sitä lähtee kääntymään, mutta yritetään nyt. Yritetään, joo. Joo. Mahdollisia skenaarioita, miten pyöri on taas niin monta, että sehän näissä on parasta, urheilus hienointa. Ihan sama kuinka paljon ennakoja spekuloin, niin aina voi käydä mitä vaan. Lähdetäänpä tällä kertaa siitä liikkeelle, että ollaan näkyvällä kysymyksellä, että mitä tapahtuu, jos Georgia hutiloi sarja alussa? Justus Annunen pelaamaan. Niin. Voiko Annunen aloittaa sitten pelejä? Ei se sarja ekaa peli aloita, mutta kyllä se voi pelejä aloittaa, jos Georgiev sulaa ihan täysin. Kyllä. Varmasti Georgiev starttaa, että kyllä niinku vielä luotetaan siihen enemmän, vaikka Annusella aika huikea kausi, mutta otoskoko kuitenkin tosi pieni. Kyllä. Ja sovi keulia nyt vielä sillä saralla. Joo, ja tuossa mä ehkä nyt nostasin sen asian esille, että kyllä tuossa sitten noin maaliodottamat lukemat, että kun se suunnilleen meni sen maaliodottaman mukaisesti toi Georgievi kausi, niin kyllähän se ennen kaikkea kertoo sitten siitä, että Colorado päästi aika paljon niitä laukauksia kanssa ja päästi kanssa sitä maaliodottamaan, että kun siellä sitten ne toteutuneet lukemat oli aika heikot ja heikot verrattuna edellisiin kausiin, niin kyllä se kertoo myös siitä, että se ei ole vain siellä Georgievissä, niin kuin se, että kyllä se paljon se kuorma siinä vaikutti sitten, että oletko kuinka huolestunut tästä Colorado oman pää onnistumisesta ja tekemisestä? Eihän se ole jo sillä tasolla, mitä se parhaimmillaan on ollut, että ei se ehkä ikinä ollut mikään niin kuin semmoinen oman pään ylivoimainen puolustaja, että on ollut tosi laadukas puolustaja, ja se on ehkä useammin perustunut vaan siihen, että on niin paljon kiekolla, että siellä omissa ei vaan hirveästi tarvitse pyöriä, mutta nythän se pelihallintakin on pikkusen sieltä tullut alaspäin, eli ei ole siellä yli 55 pinnan, tuollakin näkyy, sulla on laitettu 52 pinnaa sinne, mikä oli runkosarjassa, niin se on kyllä heikompaa, mitä ollaan totuttu Coloradon suhteen, ja kyllä sitä sopii olla vähän huolestunut, ja ehkä siellä se yksittäinen iso syy saattaa olla siinä, että Cale Makar on pelannut pikkusen puolikuntoisena tätä kautta. Et oli siinä vähän aikaa pois ja kaikesta tekemisestä on kyllä huomannut, jos on vähän peliäkin katsellut, että ei ole kyllä 100-pinnaisessa kunnossa. Et varsinkin puolustussuuntaan niin hänen lukemat on ollut paljon heikompia kuin mitä aikaisempiin kausina. Et se on sitten yksi semmoinen, mikä vielä saattaa, varsinkin nyt kun pelataan pudotuspelisarjaa, Jets tietää sen, kaikki tietää sen, niin sanotaan, että saattaa joku sen kerran saada pikkusen keppi ja muutama taklauksenkin, jos siellä kulutumisia alle. Et ei varmasti Winnipeg-jätkät väistellä, jos on pakkoa ja Makarin yli, niin kyllä mennään ja kovaa. Kyllä. No iso narratiivihan liittyy tuohon on liittynyt tällä kaudella noihin kauheisiin pelimääriin tai minuuttimääriin, mitä Colorado on pelannut, ja kyllä se vaan vaikka sitten siellä nyt se Raja Johansen kokeilu epäonnistui, niin kuin sitä vähän odotettiinkin, että se 5-5 pelissä joutui antaa niin paljon tasoitusta, että lopulta kaupattiin sitten, ja nyt siellä saatiin sitten Mittelstad saatiin sinne siirtotakarajalle, ja tämä oli varmaan parannus, mutta ei se silti, niin kuin, nyt se on vielä vähän niin kuin näkemättä, että löytyykö sitä syvyyttä ollenkaan, että ei se ainakaan vielä tuossa runkosarjan lopussa näkynyt, että ne olisi siltä sitä kautta kääntynyt, että aika vaatimatonta on vielä tavallaan se syvyyspuoli ollut, että nyt sen tämä loukkaantumistilanne on ihan ok, että siellä on tietysti, me ei ole merkattu tuohon noita pitkäaikaisloukkaantumisia, mutta on vähän niin kuin vielä auki se puoli aika lailla. Joo, mä veikkaan, että Colorado kokeilee kyllä vähän eri ketjukombinaatioita, mutta sitten se saattaa palata siihen, että lyödään taas kaikki munat samaa koriin ja toivotaan parasta, mutta viime vuonnahan se ei riittänyt. Oli vähän
jokseenkin ehkä samantyylinen joukkue kuin Winnipeg nyt, eli Seattlelle hävisi viime vuonna, mutta toki Winnipeg on nyt vielä selvästi laadukkaampi joukkue liigan parhaalla veskarilla vielä siihen päälle. Et se syvyys saattaa taas olla se Colorado Akilleen kantapää, että löytyy se likipitäen terävin kärki koko NHL:stä, mutta sitten saako tulivoimaa yhtään sieltä sitten sen kärkikastin takaa, niin se on se iso kysymys. Tai että jos he pystyisivät pelaamaan edes lähelle 50-50 jääkiekkoa, ettei ihan hirveästi ottaisi pakkasta, niin se on varmaan se, mikä ratkaisee aika pitkälti tämän sarjan. En usko, että sieltä löytyy mitään ketjua Winnipegiltä, ketä pystyy voittamaan MacKinnonin matchupin, mutta jos sen pystyy pitämään jokseenkin tasaisena ja sitten voittaa muut matchupit, niin siinä voisi olla Winnipegin salaisuus ja ne eväät voittoon. Kyllä. Ja jos joltakin, niin sitten tosiaan Winnipegiltä, Winnipeg on yksi näitä seuraa, joilla kyllä löytyy sitä syvyyttä, että siellä on niinku kahden suunnan osaamista. On, no siis on siellä on jokunen vähän yksipuolinen pelaaja tietysti joukossa, mutta käytännössä siellä kuitenkin sitä kahden tehoja ainakin löytyy jonkun verran niinku ihan neljään ketjuun tai kolmeen neljään ketjuun asti ihan eri tavalla sitten kuin tuolla Avalanchella, että se, siinä riittää nyt näkemistä sitten, että kuinka se niin kuin näkyy tässä sitten sarjan pidentyessä. Että Avalanche on tällä kaudella vähän niin kuin molempiin suuntiin ollut semmoinen joukko, että kun noita yksittäisiä primetime-pelejä katsoessa, niin sitten vaikka tilanne on saattanut olla 3-0 tai 4-0, niin on se sitten ollut tappiolla tai johdossa, niin ei ole peli ollut vielä siinä vaiheessa ohi, että siellä viimeksi Vegas tuli nyt rinnalle ja ohi tuossa viime viikon loppuna, mutta Joo, oli 3 maalia edellä. Kyllä. Ehkä samanlaisia voi nähdä tässäkin, että tämä ei varmaan mitään himmailua varmaan ole tämäkään sarja sitten, että kyllä siellä varmasti vauhtia riittää. Joo, en uskokaan, että ei ainakaan Colorado ei ainakaan pysty pelaamaan himmailemalla, että kyllä se on ylöspäin kaikki, mitä löytyy sitten. Kyllä se, että... Joo, kun... Hyökkäys on heidän puolustus. Kun katsoo noita lukemia tuolta, niin siellä on kolmanteen ketju asti Avalanchellakin kyllä ollut semmoisia yhdistelmiä, missä jopa niin kuin joku Miles Wood, joka oli todella tämä yksi niitä kyseenalaisimpia hankintaa tälle kaudelle, että monen vuoden miljoonan sopimuksella tuli, niin siellä on niin kuin näitä Logan O'Connoria, Miles Woodia ja tämmöisiä, niin he on pystyneet niin kuin noissa ihan hyvin luomaan sitä tilanteita ja luomaan maali odottamaakin, mutta ei heillä kuitenkaan sitten sitä toteutumaa ja sitä ratkaisuvoimaa ei ole kuitenkaan niin paljon, että se pystyisi mitenkään samalla tavalla voisi verrata sitten kuitenkaan oikein noihin Winnipegin tasoon, että Winnipegin alemmissakin ketjussa on niitä heikkouksia, mutta sitten siellä on myös kun jotain näitä Cole Perfettiä ja muita pystyy pelottaa siellä alemmissa ketjuissa ja muita, niin ne on vähintään jollakin tavalla sitten plusmerkkisiä pelaajia. Jep. Kyllä. Voisikohan kuitenkin sarja tärkein ketju sitten kuitenkin olla toi Winnipegin kolmosketju? Kyllä, se voi hyvin olla. Niederreiter, Lauri, Appleton, mä veikkaan, että niitä laitetaan aika paljon pelaamaan MacKinnonin ketjua vastaan. Et siinä on ihan loistava kolmikko niin kuin alaspäin. Et semmoinen vanhan liito, semmoinen pimennysketju oikein, että ei pakosti hirveästi tehoilla mässäille, mutta kaikki on loistavia puolustussuuntaa. Veikkaan, että heille tulee se iso rasti sitten hoitaa se, tuskin pystyy hoittamaan tai pysyy edes niin kuin plus miinus nollassa siinä, mutta jos pystyy edes jokseenkin hidastaa sitä MacKinnonin tehoilua, niin se voisi olla se avain ja se antaisi sitten Winnipegin kahden muun ekan ketjun sitten pelata vähän helpompia matchappeja sitten Coloradon kakkos- ja kolmosketjuun vastaan, ja uskon, että he pystyvät kyllä ne hoitamaan siitä sitten itselleen edullisesti, varsinkin toi kakkosketju, jos saa sieltä oikein mukava Colorado kolmosketjuun vastaan, niin Ehlers, Monahan, Toffoli pystyy kyllä siinä sitten murskaamaan aika kivasti. Kyllä joo, ja sitten täytyy tuo Ross Colton vielä mainita, että hän on ollut muuten Coloradolla sitten siellä kolmosketjussa suunnilleen ihan positiivinen pelaaja tällä kaudella, että on siellä sitten niitä onnistumisiakin, mutta kyllä myös sitten toinen on missä tuolla puolustuksessa, että sitten jos siellä
Cale Makar ei ihan täyteen iskuun pääse, niin kyllä se syvyyskin on vähän kärsinyt sitten, varsinkin jos siellä tulee vielä jotain noita poissaoloja, Samuel Girardia joutuu olemaan pois ja muuta. Mites arvelet, tuleeko tässä sitten korkeita maalimääriä? Me ei anneta tähän mitään vihjeitä, mutta miten näet, että nämä pelinkuvat tulee olemaan, mikä sun tuntuma on? Kyllä tässä varmasti tulee selvästi enemmän maaleja kuin mitä varsinkin noissa muutamassa idän sarjassa, mitkä spekuloitiin tosi vähän maalisiksi. Et varsinkin Colorado on aika herkästi sinne over-taipuvaisuuteen tai runsas maalisuuteen taipuvainen, että tekee paljon maaleja, mutta just se oma pää vuotaa jonkun verran tai ei ole ainakaan niin hyvin tilkitty kuin aikaisempina vuosina, ja sitten Georgiev ei ole pelannut mitään tykkikautta. Mutta Winnipeg sitten taas puolesta on ehkä vähän maalisempi, että ehkä on, että molempia saadaan, mutta vähän enemmän over-kannalle kyllä, ja mielenkiintoinen oli se, he kohtasivat tuossa varmaan viikko sitten, että minkä näköisen toi latauksen saa siihen, eikö se ollut se Winnipegin, oliko se 7-0 ihan täys ylikävely vai mikä se mahtoi olla, niin Colorado voi siitä pientä latausta saada itselleen, että ei se ainakaan toistu. Ja aika pitkälti tämä tulee olemaan nyt niin kuin hyökkäys vastaan puolustus. Kyllä. Toisella hyökkäys, iso vahvuus, toisella puolustus ja sitten liiga paras veskari. Kyllä. Ja jokseenkin aika paljon tulee myös sitten aika perinteistä myös päätykiekkoja Winnipeg heittää ja niin edelleen, että se paikoittain, vaikka niin kuin nimenomaan Jetsillä on tietyt osa-alueet, se tekee aika hyvin, niin se on monessa jutussa se on myös aika perinteinen joukkue, että kiekkoa heitetään päätyä ja lähdetään sieltä karvaamaan sitten, mutta nykyään tietysti sitäkin voi tehdä huonosti ja hyvin, että silloin kun saa riittävän hyvin miehitettyä se oikein hyvin ajoitettuna sen hyökkäysalueen, niin sitten se tuottaa plusmerkkisiä tilanteita ja tuottaa niin kuin enemmän voittoja kuin häviöitä. Semmoista. No mitäs arvelet sitten sillä lailla, että me ollaan laitettu tänne, että sulla on Colorado-veikkauksena ja mulla on Winnipeg, mutta sehän ei aina tarkoita sitä, että se olisi vedonlyönnissä näin, että vaikka jotain joukkuetta arvelee, että se on suurempi suosikki, niin se ei tarkoita, että sitä kannattaa pelata ja joskus voi olla se, jota ei tavallaan pidä suurempana, niin se voi olla se kannattavampi kokeilu. Kyllä juuri näin, että itse pidän ehkä vielä ihan hitusen Coloradoa parempana joukkueena, varsinkin jos kaikki klikkaa, niin se upside on aika paljon korkeampi. Tosin just kysymysmerkkejä ja epävarmuutta on selvästi enemmän, varsinkin tuolla maalivahtiosastolla, mutta just jos nyt tarvitsisi nykykertoimilla jompikumpi pelivalinta sieltä tehdä, niin se olisi ehdottomasti Winnipeg. Muistaakseni kertoimet on suurin piirtein jotain semmoista 1.80-2.10, suurin piirtein tämmöistä niin, että se on Winnipegillä se 20, niin kyllä mä ehdottomasti sinne kelkkaan pelaisin, että mä en saa kyllä mutullakaan arvioitu Colorado tässä kyllä niin kuin sinne lähemmäs 60%, että ei mitenkään ole niin iso suosikki. Tämä on lähellä sitä kolikon heittoa ja katsotaan mihin suuntaan se lähtee pomppimaan. Että 7 peli on kuitenkin lyhyt sarja, että parempi ei voita aina 7:ssäkään pelissä. Kyllä. Ja vaikka on luonnollista, on itsestäänselvyys, että se joka alussa voittaa pelejä, niin se on sitten suosikki siinä voittamaan, mutta Ehkä tässä voisi juurikin noita edellisiä pelejä katteltu ja muuta, niin voisi kuitenkin ajatella, että jos Winnipeg pystyy heti alussa horjuttamaan maalivahtipeliä ja ottamaan niissä vieraspeleissä jo sitten semmoista yliotetta, niin se on ehkä vaikea sitten varsinkin just maalivahtirintamalla ja muuta, niin osillaan merkittävästi kääntää sitä. Että oliko tässä sitten se vissyveto vai? Tästä me voitaisiin ottaa se vissyveto kyllä. Eli kun tässä otetaanko se 1.5 litraa? Joo, totta kai. Kyllä, mitäs vissyä, otetaanko me Lidlin vissyä vai sitten ihan Hartwallin vissyä? Ihan Hartwall. No niin, otetaan ihan parhaasta päästä sitten. Ei kyllä Lidlin vissykin ole ihan eri omasta se sinisessä pullossa oleva, mutta kyllä me otetaan no, itse sen. No, joo. Otetaan, ei markkinoida tässä, meinasin sanoa merkin, jätetään mainitsi. Kyllä. Ja sitten mennään seuraavaan pariin.
No sitten meillä onkin semmoinen pari tässä, jota ei välttämättä odottanut ennen kautta, että olisi edes pudotuspele, ei edes välttämättä, että kumpikaan olisi ihan varmuudella pudotuspeleissä, mutta sen sijaan nyt toinen onkin sitten divisioonansa kärkijoukku ja toinen, jonka piti ruveta jälleen rakentamaan, niin se on sitten sitä vastassa ja vieläpä aika vahvalla pelillä. Kyllä. Minkälaisia ajatuksia tämä päällimmäisenä tämä sarja herättää? No tämä parihan nyt varmistui vasta, nyt kun me kuvaillaan tälleen torstai-aamupäivällä, niin tämähän varmistui nyt sitten vasta, sanotaan semmoinen 7-8 tuntia sitten suurin piirtein, eli ihan hirveän kauan, jos sano tähän valmistautuu, mutta ja kertoimia ei ole oikein missään mielestäni ollut tähän vielä auki. Sanotaan, että tämä nyt ehkä mahdollisesti vedonlyöntimielessä saattaa kiinnostella, jos siellä välittäjät sitten ehkä pikkusen enemmän tuijottaisi niitä runkosarjan pistemääriä kuin sitten joukkueiden oikeita voimatasoja. Eli tämä lienee kyllä ja omasta mielestä on paljon tasaisempi matchappi kuin mitä ehkä sitten voisi kuvitella, että tuommoinen divisioona 1 vastaan millikorttijoukkue sitten yleensä on. Mä hyppään tässä kyllä Nashvillen kelkkaa sitten. Mä toivon Nashville, ja totta kai Vancouver on pieni suota ja on suosikki tässä näin, mutta toivon, että kertoimet olisi semmoisia, että saisi hypätä Nashvillen kyyttiin, että jokseenkin ehkä samantyylliset joukkueet, ja tuolla huomataan 5-5 numerot suht koht lähellä toisiin, mutta itse asiassa Nashville on just pelannut pikkusen paremmin 5-5, tai hallinnut pelejä enemmän, luonut enemmän maalipaikkoja maali odottamaan, eli saattaa olla jopa yllättävän tiukka sarja. Ei missään nimessä ylikävely, vaikka tämä on tosiaan se divisioona voittaja vastaan villikorttijoukkue. Joo, ei ole ylikävely. Ja me ollaan yksi kanssa semmoinen, mitä tuossa Vancouveria tuli kauden mittaan tuli vähän niin kuin varoiteltua siitä, että silloin syyspuolellahan oli jo, kun kausi oli jo edennyt jonkin verran aika lailla, olisiko parikymmentä peliäkin pelattu, niin silloinhan ne numerot huiteli semmosissa, että maali odottama oli jotain 45 ja sitten se toteutunut oli 65 tai yli 60. Se oli niin kuin semmoinen ihan mieletön ylisuorittaminen, mutta ehkä siitä jäi sitten vähän semmoinen narratiivi päälle, että Canucks on niin kuin ylisuorittaa ihan hirveästi tai ihan syystäkin silloin, mutta Canucks onnistui sitten nostamaan tuossa kauden mittaan ja se on tavallaan se on niin kuin vaikka sitten toteutuneissa ne tulokset jakautui tasaisemmin, että niitä tappioitakin tuli loppukaudesta, niin kuitenkin se peli, ne piilevät lukemat, maaliodottamathan siellä paraani, että Canucksista tavallaan tuli oikeasti hyvä joukkue sillain, jos näin sopii ilmasta, että kun kerran sille kuitenkin plussan puolelle, niin mä pikkusen epäilen, että tässä, no ehkä just Nashvillea vastaan sitä ei tule tapahtumaan, mutta voi olla sitten myös niin päin, että Canucksi jää jopa sitten sitä vähän niin kuin saatetaan pitää. Jotkut saattaa pitää vähän sillä huonompana joukkueena kuin mitä se oikeasti on, että kyllä se siellä se ihan oikeasti suoritti sitten hyvän kauden kokonaisuutena. Eniten tietysti saa kiittää, että siellä on niinku ihan älyttömiä nuo tähtipelaajat, on Finn Hughesit ja Elias Petterssonit pelasi ihan mielettömän kauden kyllä. Ehdottomasti joo, että aika paljon, varsinkin alku oli tosi paljon just yksilöiden varassa, kun se joukkueen pelaaminen ei ollut häviä. Pettersson, Hughes, Demko kantoi sitä kyllä alkukaudella aika vahvasti. Mä pysyn silti siinä, että on tasaisempi kuin ehkä yleisesti odotellaan. Totta kai pitää muistaa, että ne, ketkä seuraa paljon tilastoja tälleen, niin on vähän ehkä paremmin kartalla kuin sitten ne, ketkä seuraa enemmän vaan teksti-TVltä. Kyllä, sitten en todellakaan, niin kuin mä en halua aliarvioida, että kyllä mäkin uskon, että tässä tiukka sarja tulee ja sillä, että ainoastaan vaan niin kuin sitten lopulliseksi voittajaksi mä veikkaan Vancouveria, mutta Mutta tiukka sarja tässä tulee ja juurikin se on varmaan se yksi juttu kanssa, että vaikka mä kerkisin jo tuossa Canucksia hehkuttaa, niin kyllä siellä Predatorsilla on parhaat pelaajat, on NHL:n parhaimmistoa, eli siellä lähinnä Josi ja sitten Saros, kun pelaa optimitasolla, niin siellä on niin kuin, ei jää niistä yksilöistä varsinkaan kiinni, mutta että Predatorsilla löytyi tällä kaudella sitten syvyyttäkin kuitenkin yllättävän paljon ja sitten kyllähän niin kuin Ryan O'Reilly on kun on joukkuessa siellä johtajana, niin siitä se on niin kuin yksi hyvä aspekti, millä kuka lähtee niin kuin sitä siihen, että kuinka sitä joukkuetta johdetaan. Kyllä joo, ja
Sitten ehkä no Philip Forsberg 94 pistettä runkosarjassa osoitti taas, että on edelleen erittäin kykenevä laituri. Ja miten sitten, mitä arvelet tässä, että olisiko semmoinen oikea arvio, mitä luulet, että jos Vancouveri tässä pärjää, niin sitten tulee vähän enemmän maaleja, ja jos taas sitten Nashville pärjää, niin se menee, ne on semmoisia vähemmällisiä nyhjäämisiä. En mä ehkä näe sitä niin, että mä näen, että tässä on kaksi tosi tasavahvaa joukkuetta vastakkain, ja se voi olla, yksittäiset pelit varmaan vaihtelee taas tosi paljon, että kaksi tosi hyvää maalivahtia, Demko Saros, vaikkei Saroksella nyt ole mikään tykkikausi, mutta tiedetään kuitenkin se taso, että mä en ehkä ihan allekirjoita että taas vaihtelee, mä sanon, että vaihtelee vaan tosi paljon, että tulee niitä ihan nyhjäyksiä, ja sitten tulee, voi tulla jotain 4-4 vääntöäkin ihan hyvin, että aika tämmöinen tylsä vastaus, mutta en mä ehkä ihan, Nashville on kuitenkin pelillisesti se 5-5 luo enemmän paikkoja, että kyllä. Ja sitten yksi seurattava siellä on tietysti, niin on nyt sitten toi Elias Lindholm, jonka Canucks hankki sinne, mutta ei niin kuin räjäyttänyt pankkia kyllä sitten, että ei ollut Kälkärissäkään valmiiksi mikään älytön vauhti päällä ja piti olla semmoinen täydellinen täsmäase. Ja no nyt on mahdollisuus sitten vielä sitä kurssia korjata, mutta että ei ehkä pystynyt antamaan, vaikka joukkueen peli oli kunnossa ja säily kunnossa, niin ei pystynyt antaa sitten semmoista lisäasetta sinne, semmoista syvyysaspektia ei pystynyt kuitenkaan sitten ainakaan niin kuin hyökkäyspään tehojen suhteen, mitä odotettiin. Ja ei ollut sitten noin piilevät lukematkaan kyllä erikoisia siihen, että aika tehotonta oli kokonaisuutena. Joo, se jäi kyllä aika pahasti piippuun, että odotin kyllä paljon, paljon isompaa vaikutusta ja semmoista positiivista boostia siihen Vancouverille. Ja taisi siirto takarajalla ollut vähän huutut, että he yritti tehdä jonkunnäköistä peliliikettä, siirtää vielä häntä sitten jonkin toiseen seuraan ja saada erityylistä pelaajaa sisään, mutta ei se sitten toteutunut, mutta ei tosiaan ole kyllä ollut niin hyvä vahvistus kuin mitä sitten etukäteen itsekin kaavailin. Joo, enemmän ehkä sitten tällä hetkellä, niin sieltä kyllähän sitä jonkun verran syvyyttä löytyy, että siellä on noita Connor Garlandia ja muita on semmoisia, jotka ei mitään niin kuin älyttömiä pistemääriä iske runkosarjassa, mutta että ovat semmoisia hyviä täydentäviä pelaajia, että sillä lailla vaikka kuinka paljon se onkin sen kärkiviisikon varassa, niin kyllä siellä jonkun verran sitten Canucksilla kanssa löytyy sitä syvyyttä sen kärjen takana. Elikäs, jos vähän sitten mietitään pelisisältöä muuten, niin varmaan tässä sitten nähdään semmoisia tilanteita, että tuolla Predatorsillahan kyllä, niin sillä oli paremmat kiekohallintalukemat tasaviisikoilla kuin mitä Canucksilla. Mutta mä ehkä miettisin ja kiinnittäisin huomiota siihen, että kun siellä vaikka siellä Predatorsilla on siis kiekollista osaamista on pakistossa, sillä on varsin hyvä pakisto, vaikka siellä pari niin kuin nimekkäämpiä miestä se alkaa jo vähän ikääntymään se, niin siellä kokonaisuutena löytyy sitä niissäkin pelaajissa, jotka ei ole niitä nimekkäimpiä, niin kyllähän niin kuin pääsee sieltä kiekon kanssa sieltä omasta päästä pois. Mutta mä näkisin varmaan, että et silloin, jos tulee niitä pitkiä jaksoja, joissa Canucks saa niinku sitä, ensinnäkin sen kiekohallinna saa sinne päätyä, ja sitten siellä on niinku esimerkiksi Ronek ja Hughes painaa siellä, että he saavat niinku pääsevät hyvin osallistumaan siihen ja painamaan sitä kiekkoa, niin siellä tulee niinku semmoisia jaksoja, missä sitä se jatkumo on niin kuin hyvä, eli se, että se, miten he saa sitä pidettyä kiekkoa, miten he saa sitä laidoissa pidettyä, ja sitten se, että miten he saa se sitten välittömästi karvattua, tai miten he saa niin kuin keskialueen kautta sen käännettyä uudestaan se hallinna, niin mitä pitempiä tämmöisiä jaksoja tulee, niin sitä vahvemmilla varmasti sitten siinä on, mutta että ei ole todellakaan, ei tarkoita sitä, etteikö Predators ollenkaan pystyisi tämmöiseen, ja kyllä hekin pystyy varmasti sitten luomaan painetta Canucksin sitten noihin
alempien ketjujen pakkeihin varsinkin, mutta odotan niitä pitkiä hallintajaksoja semmoisia, että kihahtaako siellä verkko sitten äkkiä siellä Saroksen tai takana. Että, ja vaikka Lankinen pelasi hyvin tuossa hyvän runkosarjan kakkosveskana ja Saroksella ei ollut mitkään ihan parhaat lukemat, mitä on parhaimmillaan ollut, niin kyllä tämä kuitenkin tässä on lähinnä yksi mahdollisuus vaan, että Saroksen huippuonnistuminen on se ainoa mahdollisuus, millä Predators pysyy tässä sarjassa mukana ja tavallaan kaatuu ja nousee sen mukaan. Samaa ehkä voidaan sanoa tuolla Vancouverilla, vaikka siellä ihan hyvä, ihan ok kakkosveska Casey DeSmith onkin. Niin kyllä siellä Demko on, niin kuin pitää, siihen pitää luottaa alusta loppuun, että sen onnistumisen kautta. Ehdottomasti jo Demko oli tosin pitkään tuossa pois, että yhden pelin taisi pelata olikohan Vancouverilla varmaan 82 peliä jo taulussa, eli sen viimeisen pelin Demko pelasi sitä ennen, oli kyllä pitkään pois. No, kyllä mä luulen, että on 100% kunnossa, mutta ei tietysti ole ehkä ihan semmoista parasta peliformia vielä, että jos on muutama kuukauteen pelannut nyt yhden pelin, niin se nähdään sitten, että tarttuuko samaa tahtia kuin mitä runkosarjassa, koska pelasi ihan tykkikauden kyllä. Ja se on, vaikka mulla on nyt siis, mä sanon, että Vancouver menee tästä jatkoon, niin se on niin kuin myönnettävää, että tässähän on sillä lailla hauskasti, että vaikka Nashvillelläkin on aika nuori joukkue, niin siellä on sitten niitä yksittäisiä pelaajia, joilla pudotuspelikokemusta on ihan erillä tavalla kuin mitä sitten Canucksilla kokonaisuutena, että siellä on puolustuksessa on joitain yksittäisiä pelaajia lähinnä, joilla sitä kokemusta jonkun verran on, ja Elias Lindholmilla sitten niitä yksittäisiä sarjoja, mutta eihän nyt, kyllähän nuo kärkimiehet pääsee nyt taas maistaa sitä ja kasvattamaan sitten oikein kuulla. J.T. Millerillä jonkun verran on aikaisemmilta vuosilta kans sitten kokemusta, mutta tämä on siinä mielessä hauska, että sitä enemmän, niistä kärkimiehistä kokonaisuutena, niin sitä kokemusta on enemmän Nashvillen pelaajilla. Jeps. Kiitoksia sulle tästä ja lähdetään jännäämään viikolla. Nyt on mahtavaa, kun nämä pelit alkaa viikonloppuna, toisin kuin monesti on ollut, että ne on alkanut silloin viikolla, ja sitä on oltu heti sitten kuoleman väsyneitä niiden ensimmäisten pelien jälkeen, koska kyllähän noita pitää monta sarjaa seurata, ja nyt se on täysin mahdollista ainakin ensimmäisten pelien osalta ihan liveinä katsoa. Eikös joo, kyllä siellä primetimeja on. Joo, kyllä. Lauantaina loistavaa. Kolme peliä jo alkaa 11-12 aikaa silloin illalla myöhällä, ja sunnuntaina tulee lisää. Kiitos. Joo, sunnuntaina 19.30. Kyllä. Orilta Tampa Bay. Joo, kiitos Miko ja kiitos kaikille katsojille ja toivotaan kaikille onnea, ketkä niistä sitten vetoa lyö ja muuten vain jännittää suosikkijoukkueensa puolesta. Moi moi. Moikka, kiitos.